Mä vuotan tänne paperia jostain. Sitten täällä on nämä mun morsiuskengät. Mä ajattelin, että nämä mä laitan häihin. Niin kuin ihan oikeasti häihin. Tuksi tähän. Tämä on Betsy Johnsonin. Betsy Johnsonin kengät. Näköjenkeistä. Ja joo, nää on vähän kuulunut. Et siis mähän on käyttänyt näitä, mutta näissä on tämmöset punaiset sammakot. Elikkä punaiset sammakopohjat. Ja hopeinen korkomus, nää on makeet. Ja sit musta tää on makea idea, että näissä on tyllit. Niinku valkoiset tyllit. Mä ostin nää pari vuotta sitten. Mun kengän koko on 36. 36/37 riippuu kengästä, mutta nää on 36. Niin Betsy Johnsonin. Jee, Miamista hankittu. Silloin kun mä ostin nää, niin mä päätin, että mä menen näissä naimisiin. Me ollaan Johanna Tukiaisen kanssa täällä Kaunismorsian liikkeessä sovittamassa hääpukuja. Kerros vähän, miltä on vaikuttanut nämä puvut. No kaikki on ollut tosi upeita, aivan mielettömiä pukuja, että nämä on kaikki hirveän erityylisiä. Täältä kyllä on, täällä on valinnanvaraa, että varmasti niin kuin jokaiselle löytyy jotakin. Sulla oli äsken päällä semmoinen, missä oli mustaa pitsiä. Tykkäsitte siitä? Se oli tosi kaunis. Mä tykkäsin itse asiassa siitä vielä enemmän kuin tästä puusta, mikä mulla on nyt päällä. Mä tykkäsin siitä sen takia, että se oli niin, siinä oli tosi iso helma ja sitten siinä oli tosi upea laahus. Tästä mekosta puuttuu nyt laahus. Mitä olisitko voinut ajatella sitä ensimmäistä mekkoa omiin häihin? Se mustavalkoinen. Muuten kyllä joo, mutta just nimenomaan se, että siinä oli sitä mustaa väriä, niin mä en halua mun häihin, tai mun mielestä niin kuin häihin ei kuulu morsiuspukuun musta väri. Ja sitten siitä puuttu kimalteet. Eli mä haluan kimalteita ja glitteriä paljatteen siihen pukuun mahdollisimman paljon. Mutta se on muuten kyllä hirveän kaunis mekko. Mites muuten värilliset puvut? Voisitko ajatella värillistä itsellesi vai onko se aina valkoinen? Niin kuin se? No siis kerran elämässähän sitä kuuluu mennä naimisiin, niin ainakin jos puhutaan nyt, että kun en ole koskaan elämässäni ollut naimisissa ja jos puhutaan nyt ihan ensimmäisestä häistä, niin kyllä mun mielestä se mekon pitäisi niin kuin valkoinen olla. Et sitten jos mennään monta kertaa naimisiin, niin seuraavat häät voi olla, voi vaihtaa väriä. Mutta esimerkiksi tämä, mikä mulla nyt on päällä, niin tämä on tämmöinen keväinen. Eli tässä on tämmöinen tosi kaunis vaaleanvihreä väri ja mä sanoisin, että tämä mekko sopisi hyvin ehkä johonkin niin kuin toukokuisiin häihin, niin kuin tämmöisiin keväthäihin. Miten sitten sulla on nyt päässä tiara? Tuleeko sulle sitten omin häihin tiara päähän? Ehdottomasti tulee tiara totta kai ja tämä on aika kiva jo, mikä mulla on nyt päässä, mutta mä halusin ehkä vielä isomman tiaran ja sitten sellaisen, että siihen tulee pinkkejä kristalleja ja mielellään lumihiutaleen muodossa, koska meillä on talvihäät. Miten sulla on vähän erilainen meikki tänään kuin sulla normaalisti? Kerro vähän siitä. Joo, mulla on tää toinen silmä punottaa pikkusen, että mulla on piilolinssit. Tai olen käyttänyt piilolinssejä liian paljon, niin siitä on tullut tää silmä nyt vähän ärtynyt. Mutta tosiaan, niin me vaihdetaan nyt tyyliä. Eli mun meikka on tämmönen kuin Frans Salmi. Ja hän vaihtaa, ihan tarkoituksella tehdään tätä, että vaihdetaan koko ajan nyt ulkonäköä tyyliä. Että nythän mulla on hiustenpidennys poistettu, eli mulla on oma tukka tällä hetkellä. Ja tää meikki on tarkoituksella tehty nyt tämmöiseksi tosi luonnolliseksi. Eli huulipuna on, yleensähän mulla on vaaleanpunasta tai sanotaan liilaan menevää, että nyt tää on niinku, mun lukki on niinku tarkoituksella erilainen, että tää on tämmönen raikas. Mites muuten nämä hääsuunnittelmat ja muut etenee? No siis tässä jäi järjätä hässäkä päällä, että ihan uskomatonta, että en olisi ikinä uskonutkaan, että miten niin kuin suuri järjestely näissä on, mutta että mä oon saanut ihan älyttömän paljon apua. Joo. Mä vähän häiritsen tää mun tukka tällä hetkellä, kun mä oon tottunut pitkään tukkaan. Huomenna tulee sitten ihan prinsessa tukka, pitkät hiukset.